Onko tämä pelkkää politiikan teatteria, tämmöinen retoriikka? Kansalaiset kuitenkin äimistelevät, hämmästelevät. No mä ajattelen, että kansalaiset ehkä saattaa myös nähdä sen, että mitä se viimeinen 3,5 vuotta on, miltä se teidän politiikka on näyttänyt, miltä se on tuntunut siellä arjessa. Että niin kuin, siinä on ollut aika vahva sellainen nyt miesten oikeuksien painotus monessa kohtaa siinä, että tämä ei ollut ainoa asia, missä niin kuin esimerkkinä varhaiskasvatukseen tehdyt leikkaukset tai julkisen sektorin kikyheikennykset, lomarahaleikkaukset on osunut aika pienipalkkaisiin naisvaltaisiin aloihin. Niin väitätkö sinä, ja että tässä on pitkin matkaa poljettu naisten oikeuksia ja tämä Soini-äänestys oli nyt tavallaan niin kuin se tämä niin kuin hallituksen yhteinen jotenkin, että seisomme näiden arvojen takana, niin tietyllä tavalla itselleni vahvisti sitä, että tämä on se yleisen kovia linja. Väitteitä, pakko saada vastaan. Nämä on kovia väitteitä, että tämä mä toivoisin, että tässä poliittisessa keskustelukulttuurissa muuttuu, että me syötämme toisille arvot suuhun ja päähän ja sydämeen. Näin ei saa tehdä. Eli missään tapauksessa minkään päätöksen taustalla ei ikinä ole ollut naisten oikeuksien polkeminen. Ei takuulla ole nyt ollut eikä ole tästä eteenpäinkään. Että tämä on se, joka tekee politiikasta vähän iljettävää. Eilen pääministeri Sipilä sanoi, että häntä iljettää. Häntä iljettää se, että tästä asiasta on noussut tällainen puhe. Iljettää! I don't want to live on this planet anymore. Mediocre!